kolmas lähtö on ryhmää kylmäversille 2100 metriä, poissumerot 1 Kujanpään Mimosa ja 4 Karintan Kaisa. Lop 3, strunga nummer 1, Kujanpään Mimosa, Okkoja Fyra, Karintan Kaisa. Lähtöt on liikkeellä ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 6 Vieskerin valtti hyvin liikkeelle hakee johtopaikan 7 Novan Veikko tulee sen tuntumassa ulkoa 8 Sorjan Sähkö kiihdytykseen laukkasi 3 Griska putoaa porukan hännille. 8 Sorjan Sähkö kyselemään kärkipaikkaa numerolta 6 Vieskerin valtti kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa 7 Novan Veikko on puikannut johtavan kantaan kolmantena sisällä 10 Kaakon Jouni sitten runsaat 10 metriä rakoon numero 5 Siporin Mahti jonka takana puolestaan 2 B Meppi, tämän rinnalla 9 IP Soturi ja porukan päättää 3 Griska. Laukka numerolle 2 B Meppi, mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan ja kärki 2 korinta rinnan avauspuolikas niille aikaan 27,5. Puolitoista kierrosta matkaa maalin kolmannessa lähdössä ja 6 Vieskerin valtti puolustaa johtopaikkaa numero 8 Sorjan Säihke vastaan. Tämän kaksikon takana tulee 7 Novan Veikko, sitä seuraa puolestaan 30 Kaakon Jouni. Parikymmentä metriä runsaat on rakoa rinnakkain 5 Sipporin Mahti, 9 IP Soturi. Kärki on kaartumassa hetken kuluttua ja tuu suoralle runsaat 1200 metriä matkaa maallinen rintarinnan ovat taivaltaneet 6 Vieskerin valtti 8 Sorjan Sähkö ja Sorjan Sähkö prässää edelleen kärkihevosta. 7 Novan Veikko seuraa johtava ja kärkinelikossa mukana myös 10 Kaakon Jouni. 1000 metriä mennään kärki kaksikolle ja se mennään aikaan 29,0. Lähdetään viimeiselle kerrokselle ja 8 Sorjan Sähkö antaa edelleen painetta numerolle 6 Vieskerin valtti. 7 Novan Veikko on johtama takana. Nyt laukkaa lyhyesti 8 Sorjan Sähkö on kuitenkin nopeasti ravi askelilla. 7 Novan Veikko pääsee kuitenkin puikkaamaan johtavan takaa toiselle. Näin 8 Sorjan Sähkö taivaltaa kolmatta. Toisena toista rataa 10 Kaakon Jounisen taakse on edennyt 9 IP Soturi. Ja tämän sisäpuolella puolestaan 5 Siporin Mahtiporukkaan havittelee myös 3 Griska. Viimeistä kertaa takasuoralle ja kolme rinnan mennään. 6 Vieskerin valtti on johtanut koko matkan. 7 Novan Veikko on nyt aivan johtavan rinnalla. 8 Sorjan Sähkö kolmatta. Sen takana on kolmannella kirissä puolestaan 9 IP Soturi ja kolmas puolikas 32,0 vauhtinen. Toisena toista rataa pitkin 10 Kaakon Jouni ja sen takana on 5 Siporin Mahti viimeiset 500 metriä käynnistyy ja 6 Vieskerin valtti johtaa edelleen. 7 Novan Veikko on johtavan rinnalla. 8 Sorjan Sähkö tekee vahvaa esitystä. On kärjen rinnalla kolmannella. Sitä seuraa 9 IP Soturi. Toisessa ulkona pussissa 10 Kaakon Jouni. 300 metriä matkaa maaliin ja kärjessä jatkaa edelleen 6 Vieskerin valtti. 7 Novan Veikko taivaltaa sen tuntumassa toisella. Kolmannella on 8 Sorjan Sähkö. Pitää pussissa numeroa 10 Kaakon Jouni. Kun kaadutaan loppusuoralle Kaakon Jouni saa toisessa ulkoa kiritilaa. Kärjessä jatkaa 6 Vieskerin valtti, 7 Novan Veikko on aivan rinnalla ja ulkoa tulee 10 Kaakon Jouni. Se on kolmantena. 6 Vieskerin valtti, 7 Novan Veikko. Nämä ratkaisevat voiton ja 7 Novan Veikko. Kärkeen 6 Vieskerin valtti, kakkosena 10 Kaakon Jouni. Kolmanneksi 7 Novan Veikko. Viimeiset 500 metriä aikaan 31.0. Neljännen lähdön esittelyn aikaa nyt 16 minuuttia. Nyt käynnistyy siis pidennetty verryttelyaika. Neljäs lähtö Toto 65 pelin avauskohde esittelyyn 16 minuuttia. Lähtöjen 4 ja 5 välissä ei ole verryttelyaikaa.
Etusuoralle saapuu vauhdikkaasti esittäytymään kolmannen lähdön voittaja, numero 7, Novan Veikko. Hevosen kasvattaja Nova Trotters Oy omistaa Talli Veikkoset Nurmijärveltä. Kari Savolainen valmentaa, Harri Koivonen ohjasti voiton. Voittotulos 30,6. Oikein paljon onnea. Kolmannen lähdön vahvistettu maalintulojärjestys 7-6-10. Shu, Sex, Tiju, Ornixfeld, Imol, Loptre, Novan Veikko, Vieskerin Valtti, Kaakon Jouni. Oikein paljon onnea. Vuoden 2014 Toto 65 hevonen on valittu. Saga S on vuoden 2014 Toto 65 hevonen. Marraskuun Tamatähti kukisti derbyvoittajan. Ääniä annettiin ennätysmäärä 709. Marraskuussa Tamatähden voittanut ja marraskuun Toto 65 hevoseksi valittu Saga S sai vuoden Toto 65 hevonen äänestyksessä 161 ääntä. Derbyvoittaja Jonesi oli kakkonen äänillä 113 ja Valiant Kemp kolmas 102 äänellä. Onnittelut omistaja ja valmentaja Ilkka Pyysalo sekä kasvattajat Susanna, Juhani ja Juha Keskimaunu. Palkintoa vastaanottamassa kasvattien edustaja Vermon ratamestari komeasti lanatraktorillansa Juha Keskimaunu. Seuraavaksi voittaja haastatteluun Vermon Toto 65 hevonen. Ilkka Pyysalo ei valitettavasti päässyt paikalle. Hän esittää suuret kiitokset kaikille äänestäjille. Pyysalon mukaan Saagan talvitreenaus on sujunut erittäin hyvin. Tämä on pirteä, ehkä liiankin pirteä. Kauden aloitustarttia ei ole vielä päätetty, mutta toivotan Saaga S:lle oikein menestyksekästä ravivuotta 2000.